Tervetuloa YTJ:n sähköisen ilmoittamisen palveluun. Tässä videossa neuvotaan, kuinka voit valtuuttaa henkilön tekemään ja allekirjoittamaan muutosilmoituksia yrityksen puolesta. Kirjaudu sisään palveluun ytj.fi-sivuilta omilla henkilökohtaisilla tunnuksillasi. Jos haluat valtuuttaa saman henkilön allekirjoittamaan usean yrityksen ilmoituksia, sinun pitää tehdä valtuutus hänelle joka yritykseen erikseen. Anna yrityksen Y-tunnus. Jos sinulla on oikeus antaa valtuutuksia, pääset antamaan niitä tässä. Anna valtuutetun henkilön sukunimi ja henkilötunnus. Valtuutus on voimassa toistaiseksi, jos et anna päättymisaikaa. Valtuutus päättyy kuitenkin viimeistään silloin, kun roolisi valtuuttajana yhtiössä päättyy. Nyt olet tehnyt valtuutuksen. Voit antaa valtuutuksia useille henkilöille. Jos haluat antaa valtuutuksen toiselle yritykselle, palaa etusivulle ja tee uusi valtuutus.